Morjesta vaan kaikille. Tänään olisi testissä tämmönen Crealityn CR-Scan Wizard 3D-skanneri. Tää on aika uusi laite, eli tämä nyt on tänä vuonna tullut markkinoille ja eli tää on vähän vielä vaiheessa ainakin tuntuu siltä. Mutta joo, me tänään tätä testataan. Eli me tällä skannataan yksi mönkijän osa ja sitten me tulostetaan se vaan petkillä. Ihan 3D. Mulla on Creality 3D tulostin, niin me tulostetaan se ja katsotaan miten onnistuu. Mua itteenikin vähän jännittää. Eli tämä on Premium-sarja, minkä mä tilasin tästä näin. Tää Premium sisältö siis kaikki nämä, mitä tässä nyt näkyy. Eli tää tuli. Täällä tuo oli USB:llä oli ohjelma ja sitten tänne tuli nämä adapterit kaikki tuonne ja täällä on tää pyörivä alusta tai pöytä. Sitten tuli tää boksi, missä nää on. Oikein tämmönen vähän niinku salkun tyylinen. Tuolla oli kaikki. Eipä tän enempää tästä. Sitten mä tulostin tähän jo tämmösen nopeasti pikatulostuksella tämmösen tavallaan telineen tuolle noin, että mä saan skannattua. Elikkä tällä tää on tuo käsiskannaus, se on niinku pystysuorassa. Elikkä sitä pidetään näin päin. Ja tässä on aika ja tässä siis ei oo mitään kahvaa ja tää painaa kumminkin jonkun verran, niin mä en tän varasta viitti pitää. Niin mä tein tähän tämmösen, mä tulostin tämmösen sitten. STL-tiedosto tähän löytyy Thingiversestä. No kaikki se varmaan tietää, ketkä harrastaa 3D-tulostusta, niin sieltä sen saa. Lähdetään tästä nyt testaamaan ja katsotaan saadaanko mitään aikaiseksi. Tää sovellus on ihan Creality oma. Tää on ihan uusi versio. Ja mä käytän tätä EasyScania tässä. Elikkä me pidetään tätä skanneria pidetään näin. Elikkä pystysuorassa. Tuo näkeekin mitä tää tekee heti. Ja sitten kun mä tätä skannailin, niin mä huomasin, että tää on tää geometriatila. Eli tuo ei välity tuo laite. Ja sitten on tekstuuri. Niin tää tekstuuri toimii huomattavasti paremmin ainakin tässä tilanteessa. Ja täältä pitää laittaa tuo brightnessi täysille. Ja taas muutilla mä en nyt huomannut hirveästi mitään vaikutusta.
No joo, mä otin tosta näitä skanneja. Ja tässä nyt on kaikki päällekkäin. Mä tein tohon alaini, jotta mä näen nämä kaikki tässä päällekkäin, että mä näen minkälainen ero tässä on. Mutta tässä on tämä ongelma vaan, että nämä kaikki on vähän niin kuin eri muotoisia. Mutta tämä yksi skannaus onnistui niin hyvin, että tämä skannausta, me käytetään tätä tästä nyt vaan eteenpäin. Eli mennään tuolta vaan prosessoidaan ja tuolta vaan laitetaan, että en tiedä, paljon tää Simplify pitäisi tässä olla. Mun mielestä he piti laittaa, mä käytän Tinkercadia, semmoista. Se pitää olla alle 300 000 tuo arvo tossa. Kun mä jatkan tätä sitten, tätä hommaa. Katsotaan, miltä tää näyttää sitten. Ja tämmönen tätä pamahti. Tämmönen palikka. Tää takapuolihan on tämmönen rajun näköinen, mutta tällä ei oo mitään merkitystä, mitä tää näyttää tää takapuoli. Kunhan tuo etupuoli vaan on hyvä. Tässä nyt vähän jotain ongelmaa on, mutta ei nyt mitään hirveä niinku radikaalia kumminkaan. Mä tallensin sen äskeisen skannauksen STL-tiedostona ja heitin tänne Tinkercadiin. Tää on netissä tämmönen CAD-sovellus. Tää on ihan näppärä. Elikkäs mä nyt tein tänne vähän modauksia jo. Elikkä täältä pyörietään. Mä voin näyttää, tää on nyt vähän erinäköinen. Mä laitoin tuohon nuo reijät, mikä tästä puuttu. Ja sitten mä vähän siistin tätä. Ja tein tähän niinku NS-vahvistuksia näihin reunoille. Saankohan mä näkyviin? Mä laitan tän tästä ja laitan. Tuolla on tuo uncropi. Saankohan mä tänne näkyviin No ei tässä nyt oikein hirveästi näitä näe. Elikkä mä nyt tein tähän tonne. Otan nyt samaten pois tosta. Crop, joo. Niin mä tein tähän semmosen homma, että mä tein tänne ihan tommosia palikoita vaan, mikä tässäkin näkyy. Tuolla näkyy vähän tuota palikkaa. Niin mä laitoin tähän reunoille vahvistuksia. Ja tähän laitoin vahvistuspalaa ja sun muuta kuin noin niin ohkaset nuo reunat. Keskeltähän tämä oli hyvä, mutta reunalta oli liian ohkainen. Ei ole saanut tulostettua tätä. Mutta se on kumminkin nyt tässä kunnosta on aika niinku hyvänkin näköinen omasta mielestä. Ja tässä nyt oli semmonen juttu vielä, että tämän paksuus oli väärä. Eli tää oli periaatteessa aika flätti tuo pohja tässä. Niin mä tein tästä kopio. Ja sitten mä tähän nyt uudestaan se uncropi tuolta, noin. Eikä nyt me nähdään se mun kopio, minkä mä tähän tein. Ja se on tässä niinku päällä nytte. Ja tässä on tuo alkuperäinen alla ja tommonen kopio päällä. Sitten mä pistin sen vaan oikealle korkeudelle. Mä pikkasen sitä pienensi. Sitten mä antoin sen tuohon päälle. Ja mä nostin sitä niin paljon, että tuohon jäi noin 3 milliä ainevahvuutta. Tälle muoville sitten. Tai mikä tulee olemaan muovia. Elikkä tuon näköinen. Eikä se otti jonkun verran materiaalia täältä pois. Tämä systeemi sitten. Eli tässä on niinku shapes on niinku whole ja solid. Niin tää on niinku whole tämä. Ja sitten mä vaan täältä yhdistän ne tuolta kroppia paina. Ne on yhdistetty tässä näin, että se niinku poistaa tuo whole, poistaa tästä sen materiaali. Tässä toi semmonen ongelma, että noiden reikien paikat tuossa vähän muuttuu ja sun muuta, että tuohon jäi tommosia vähän epämääräisiä kohtia, mutta ei se nyt haittaa, koska se koko muuttui ton. Ne oli eri kokoiset nämä, mistä mä otin sen, tai mitä mä käytin ton ylimääräisen materiaalin poistoon.
Mutta juu, tämä Tinkercad, tää on tosi näppärä. Tää on aika nyt, tää oppii päivässä kyllä käyttää täysin tätä. Yksinkertainen sovellus, tuossa on tämä Basic Shape. Basic Shapes, mitä voi tehdä ja sun muuta, on ihan näppärä tämä. Tää on kaikista helpoin tämmönen CAD-sovellus mun mielestä, mitä mä oon käyttänyt. Mutta joo, sitten päästäänkin seuraavaksi sinne kattoo sitä STL-tiedostoa, että miltä se näyttää. Kun laitetaan se Super Sliceri. No joo, nyt mä sain tehtyä tämän G-koodin Super Slicerilla. Rally-lokari, eli tää on sen mönkijän takalokari tuo. Tai siis semmonen lippa tavallaan. Eli tässä näkyy vähän aikoja, mitä tähän menee ja materiaalia sun muuta. Eli mä käytän mulla on 0,8 millin suutin. Tuolla mun tulostimessa mulla on tuo Creality CR10 Max. Ja sitten mä käytän 0,4 milli kerrosvahvuutta. Ja tähän mä kokonaisaika on tuo 12 tuntia 41 minuuttia, eikä sen verran siinä oikeastaan sitten menee. Mutta joo, lähdetään tätä tulostaa seuraavaksi. Futum! Ja sehän on siinä. No joo, eli siinä meni semmonen reilu 12 tuntia tämän kanssa. Tää on aika rajun näköinen, koska munhan piti tähän laittaa hirveet tuennat tälle puolelle. Ja mä millään jos sain niitä irti. Tänne jäi aika paljon näitä niinku tätä tuentaa vielä. Että pitää muuttaa niitä tuennan asetuksia. Kun en mä enää iso ikinä ole tehnyt. Tai tämmöstä. Koska tämähän makas näin siinä tulostimen päällä. Niin tässä on näin paljon muotoa tässä. Jos mä olisin tehnyt suoraan tästä, minkä mä olisin voinut hyvin tehdä tästä ihan niinku suoraan vaan, niin mulla olisi mennyt tämän tulostamiseen varmaan joku 3 tuntia vähemmän tai jotakin semmoista. Tai ehkä enemmänkin ja mennyt sitä filamenttia paljon vähemmän. No, ihan sama. Ja tosta kohtaa mä sain tän poikkikin jo, kun mä niitä tuentoja irrotin, niin napsahti poikki tosta päädystä. No, ei se haittaa. Tää oli vähän turha ohkainen näköjään tämä kumminkin. Se oli 2 millin vaan. Mutta joo, tää on niinku tosi kestävä. Että tämä on niinku ihan älyttömän kestävä kyllä tuo nyt. Mä veikkaan, että se on ihan sama kestävä kuin tämäkin. Paitsi tuo pääty tästä meni vähän huonoksi tosta, kun onko tää nyt tehdä pikkasen paksumpi tosta. Justiin niinku tästä osiosta. Se ei niinku skannannut sitä vaan tarpeeksi paksuna. Mutta joo, sitten mä en tajunnut, että tuo skanneri, että voi olla ongelmia mittasuhteiden kanssa tämän kanssa. Mä en tajunnut sitä ollenkaan. Eikä mä ajattelin, että joo, se on nyt suurin piirtein samankokoinen ja näin, että ei mitään. No, arvaa oliko se samankokoinen? No ei ollut. Kohta palataan siihen asiaan. Eli mä käytin tosiaan tulostukseen tämmöstä Clas Ohlsonin PETK, tämmöstä filamenttia. 230 astetta oli mulla lämpötila. Se on huomannut, että se on ihan hyvä. Eli tää on niinku hintalaatusuhteeltaan omasta mielestä erittäinkin hyvää tavaraa. Ja näitä kun ostaa monta, niin saa hyvät alennukset sieltä Clas Ohlsonilta. Ja pakko nyt mainita tähän väliin vielä, että nyt on AliExpressissä erittäin kova tarjous tästä Premium-paketista, tää Lizard-skanneri. Siitä Premium-paketista mä pistän linkin tuonne descriptioniin vaikka siitä niin päästä tilaamaan, jos te haluatte. Eli se on tosi kova Black Friday-tarjous nyt. Että jos nyt haluaa lähiaikoina tai hommata, niin ehdottomasti siellä tilata ja menee pari viikko-2 toimituksessa. Mutta joo, jatketaan nyt tähän mittaongelmaan. Elikkä mä en tajunnut, että tässä voisi tulla niinku tää mitoituksen kanssa jotain ongelmaa, kun ton tarkkuus on 0,05 milliä. Niin mä ymmärrän, miten tässä voidaan sitten heittoa näin paljon.
Elikkä tää korkeus on kyllä oikea aika lailla. Et siinä on ihan jotain niinku milli tai jotain heittoa. Mutta tämä pituus. Mitenkä mä pystyn näyttämään tätä järkevästi? Näin. Eikä tässä on tää pituusheitto. Täällä on semmonen 2 senttiä heittoa pituudessa. Niinku oikeastaan niinku koko matkalla. Elikkä mä en tämmöstä asiaa niinku hokannut ollenkaan. Eikä siellä on nyt tämmönen heitto tässä pituudessa. Et semmoinen noin 2 senttiä. Aika lailla. Sentti puolitoista, miten se ottaa mistä tai riippuu mistä kohtaa mittaa. Ja totta kai nuo reikien päiväkin nyt on sitten väärin tuolla kaikki. Eikä pelkästään niinku nuo 3 reikää, mitkä on tuolla, niin ne on oikealla linjalla. Ja nämä kaikki muut on miten sattuu. Eikä siellä ole niinku semmonen juttu nyt kävi, että ne mittasuhteet voi pettää tämän kanssa, että ne pitää tarkistaa ehdottomasti, jos jotain tämmöistä tekee. Tämä nyt ei niinku mun käytös niinku haittaa. Käydään laittaa mulle nää seuraavaksi kiinni ja katsotaan, että miltä näyttää, mutta tosiaan se pituus oli, korkeus hyvä, pituus väärä. Ja sitten mä katsoin nyt, että tässä saattoi olla semmonen ongelma, että tämä oli liian, tai tässä nyt ei ollut niinku mitään semmoista niinku erikoista tässä pinnassa, minkä tuossa voinut tarttua tuo skanneri, niin se ei tavallaan hokannut, missä kohtaa ollaan menossa. Et se ongelma siinä varmaan oli. Eikä tuon pitäisi näyttää pituudet ja kaikki, pituusleveys ja kaikki niinku mitä täysin oikein. Mutta tämä oli liian tasalaatuinen tämä pinta tässä. Mä ymmärsin, että se on se ongelma, mikä tässä nyt tuli. Ja tämä on vielä musta tämä näin. Niin sekin vissiin niinku vaikeuttaa tätä hommaa. No joo, se oli siinä. Elikkä tää on nyt tässä paikallaan. Suurin piirtein. Sitten mennään katsomaan toista puolta. Tässä on tää alkuperäinen. Vähän huonosti näkee, kun on niin pimeätä, mutta no joo, tässä nyt näkee tämä pituusheito, eli tää on niinku semmoisen 2 senttiä. 2,5 senttiä ehkä liian lyhkäinen. Mutta korkeus on hyvä. Näkeeköhän tästä vielä? No heikosti näkyy molemmat, mutta toimii. Tästä puuttuu vielä nuo sivulistat. Ne voisi ehkä tulostaa vielä. Eli tästähän ne puuttu kaiken maailman osat tästä mönkiästä, mutta mä oon nyt pikkuhiljaa tässä niinku yrittää tässä kasailla. Täältä löytyy peräkärry ja kaikkea, mitä mä oon tähän nyt saanut laitettua. No joo, eli tämän testin perusteella voidaan sanoa, että kyllä tämä Crealityn CR-Scan Wizard toimii, mutta mittasuhteissa oli heittoa. Eli ne kannattaa kyllä tarkistaa ehdottomasti, kun tätä käyttää, että jos jotain tuommoista tekee niin kuin mitä minä tein. Eli siitä muuta puuttu se toinen takakuraläppä, niin mä käytin sitä toista apuna, eli mä sen skannasin tällä ja tein sitä vaan peilikuvan, niin sain toisellekin puolelle sen läpään sitten. Huomioon otettava on semmonen asia ainakin, eli tämä USB-johto, tää on aika niinku lyhkänen. Eli kun sä haluat skannata jotakin, niin sun pitää olla aika lähellä konetta, että sulla riittää tuo USB-johto. No totta kai jos sulla on läppäri, niin se on tietenkin eri asia, että se ei ole sitten niin ongelmainen homma. Mutta kun mullakin on tästä tää pöytäkone vaan, niin mun pitää olla aika lähellä tätä konetta, että mä saan skannattua. Mähän tässä kohtaa tein sen skannauksen ja tähän riitti hyvin kyllä nuo johot, mutta ei tää varmaan kuin olisikohan tää joku 2 metriä tämä johto, niin tää on aika lyhkäinen loppujen lopuksi.
Mutta juu, eipä tässä tällä kertaa tämän ihmeempiä. Linkki löytyy tähän kyllä descriptionista, jos haluatte tilata. Mutta voin kyllä suositella. Morjens!